Ja täällä olisi lehmäkin. Sitten se olisi lammas vai lehmäkät. Vähänpä tärrätä sitä tällä revolverilla. Ai sä tärrätit josta. Pystytkö Jos näitä tuolla... yllättämään tuohon? Saatana, 4 piti ampua niinku Joo. suora. Kaikki osu. Piti alkaa jo väistelin tuossa. Joo, mä toivonkin, että et nousis ylös, että mä ammun vahingossa sua. Ja mä katsoin, se nousi yllättävän paljon ylös. Kyllä se ehti muuta lopsauttaa tuota 1000 kunta hiplaria. Sehän melkein kohta saisi flatbacki olla. Mitä se sätkii täällä? Kato reppu. Niin justi. Tarvitko juomista? Mulla on ihan hirviästi. Mulla on kanssa. Pitäis ainakin olla. Kun mulla siinä pari, tai oliko 3. Joo, mulla on 5 on tuossa inventorissa ja loput repuussa. Joo, niitä on aina hyvä olla välillä, kun juoksentelee täällä. Saa nähdä, kunhan kauas tuo kuuli, että kuuliko kukaan.